Terve, mä oon taas täällä bilepaikassa. Ja me pelattiin biljardia. Näin, ja aina kun mä kosken näihin kohtiin, niin mä saan sähköiskuja. Aina kun mä istun tuohon, mäpä istun. Noin! Ylös. Istun taas ja ylös. Ai saatana, mä saan nyt jo sähköisku. Hingataan selkää, hingataan selkää. Kai kun mä tunnen jo ja uskaltaako tohon koskea? Ei. Hingataan taas selkää, hingataan taas. Mä tuun varmaan saamaan taas aivan saatana kova sähköisku. Kuvatapa niin, että näkyy. Ai saatana! Ei tarvinnut joku puhelin laittaa lähelle. Ai saatana, ja kuva meni keltaiseksi. Ai saatana, no nyt se olikin sitten tää toinen käsi, joka sai käräyksen. Ja tää meni keltaiseksi tää puhelin. Jep. Ai saatana, että mä sain taas sähkäri. Yritettäpä taas. Ei uskalla. En saanut. Yritetään toinen. Taas istutaan tähän, hangataan selkää. Näin. Noustaan. Istutaan takaisin. Hangataan selkää taas. Oho. Nyt mä taas yritän kuvata ja jos näkyy, mutta mä ainakin kipiää käy. Mikä sormiko käy jo niin kipiä? Ei viitsi, ei viitsi. Ei, se käy niin kipiä. Ai